nimesi Jeesus. Rakkaudella naisen pian kantaa. Halleluja. Jumalan armoa ja rauhaa tähän maanantai-aamuun. Tuu rukoilemaan meidän kanssa ylistämään, palvomaan tänään meidän Jumalaa, etsimään hänen kasvoja, viemään niitä rukousaiheita, joita sulla on sydämellä Jumalalle tiettäväksi. Me saadaan heittää kaikki meidän murheemme tänäkin päivänä hänelle. Me saadaan antaa kaikki meidän tunteemme hänelle. Jos meitä pelottaa tai ahdistaa, niin me voidaan luottaa siihen, että isä pitää meistä huolen. Me saadaan rukoilla, me saadaan palvoa, me saadaan ylistää kaikki valtiasta luojaa. Ja hän haluaa antaa meille rauhan tänäkin aamuna. On mukana rukouksessa. Jos sä voit kuunnella tätä kotona, sä voit kuunnella autossa, sä voit ylistää, sä voit olla hiljaisuudessa Jumalan kasvojen edessä, tai sä voit huutaa, sä voit olla siellä aivan niin kuin vapauden ilmapiirissä. Sillä vapaudella, joka Pyhä Henki tuo sulle sinne. Kiitos rakas taivaan Isä, että me saadaan kokoontua sinun poikasi Jeesuksen nimessä tänä aamuna. Kiitos, sä näet jokaisen, joka kuuntelee tätä. Sä näet, on, missä he tahansa ovatkin, Isä, sä kohtaat heitä siellä. Isä, me kiitetään siitä, että me saadaan ylistää, palvoa. Koko Suomen Sion saa nostaa, Herra, käteensä sinun puoleesi, saa ylistää ja palvoa. Huutaa, Herra, että sinä olet meidän Abba, Isämme. Isä, sinä olet korotettu, ylistetty, palvottu, Herra. Me palvomme ja rakastamme sinua. Kiitos, Isä, siitä, mitä sinä teet näiden aikojen keskellä. Kiitos, Isä, että sinun kätesi ei ole lyhyt auttamaan, eikä sinun korvasi ole kuuro, vaan sinä kuulet ja sinä näet. Herra, me kiitetään siitä, että toi koronakin, niin se saa kääntyä pois Suomen maasta. Se saa olla murrettu Jeesuksen nimessä. Isä, me kiitetään siitä, että sinun voimasi näkyy, sinun voimasi kuuluu. Sinulle yksin kaikki kunnia, sinulle yksin kaikki kunnia, valta ja voima iankaikkisesti, Isä. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että sinä olet vapauttanut meidät kuolemanlaista. Sinä olet vapauttanut meidät kuoleman kirouksesta. Sinä olet antanut meille elämän ja yltäkylläisyyden, Jeesus. Sinun työsi kautta, Herra, me lähestymme Isää. Sinun työsi kautta, Jeesus, sinun nimessäsi, Jeesus, me rukoilemme tänä aamuna täällä. Mä rukoilen jokaisen puolesta, joka nyt on tuolla vastaanottamien äärellä, jotka nyt kuulevat ja olevat yhdessä rukouksessa tässä hetkessä. Siellä on rukousaiheita paljon. Siellä on sydämen huuto, Isä, sinun puoleesi. Siellä on tuska sydämessä. Siellä voi olla hätä sielujen puolesta, hätä rakkaiden puolesta. Isä, mä kiitän siitä, että poikasi Jeesuksen nimessä, Herra, sinä kuulet ja sinä näet ja sinä kosketat. Herra, me kiitetään, Isä, siitä, että sä annat voiman ja rohkeuden Pyhän Henkesi kautta olla todistajina. Kiitos, että suvuissa nousee vahvoja todistajia. Nousee työpaikalla todistajia, Jeesus, sinusta. Kiitos, Isä, siitä, mitä sinä teet, Herra. Mukaan kaikki siellä kotona ja tuttu laulu Jumalan rauhaa. Lauletaan oikein. Te laulatte meille siellä vastaanottimien äärellä. Siellä lauletaan täältä teistä tuttu laulu. Jumalan rauhaa, mä tahdon sulle toivottaa. Jumalan rauhaa, saat tänään valmentaa. Sielusi täyttykö? Jumalan rauha saavuttaa.
Tämän tilaisuuden puolesta, niin Jumala näytti mulle sellaisen näyn, että alkoi tipahdella suuria pisaroita. Aivan niin kuin kesäsateessa, että kun tulee kesällä ukkosmyrsky ja kaatosade, niin alkaa tipahtelemaan sellaisia tosi suuria pisaroita kaikkialle. Ja Jumala näytti, että nyt alkaa pisaroimaan, nyt alkaa tippumaan kaikkialla suuria Pyhän Hengen pisaroita. Ja se, minkä ne Pyhän Hengen pisarat saa aikaiseksi, niin meillä esimerkiksi kotona on valtava iso puutarha ja kuiva nurmikko ja kuiva puutarha ja se on aivan kuollut. Mutta kun keväällä tulee ensimmäinen kaatosade ja ensimmäiset pisarat ja lämpö saavuttaa ton puutarhan, niin se kuollut nurmikko, vaikka se näyttää aivan tuhoon tuomitulta, niin se puhkeaa eloon ja se alkaa kukoistamaan ja vihertämään. Ja sitä Jumalan Pyhä Henki saa aikaiseksi tänään sun sydämessä. Sun sydämeen alkaa vaan tipahdella Jumalan Pyhän Hengen pisarat. Ota vaan vastaan. Ja näin kun me lauletaan ja ylistetään Jumalaa, niin täytytään siinä Pyhällä Hengellä. Raamattu sanoo, että älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää Pyhällä Hengellä laulamalla. Kiitosvirsiä, laulamalla keskenään ne psalmeja. Kun me lauletaan, niin meidän sydän avautuu Jumalalle ja Jumalan henki alkaa pisaroimaan meidän sydämeen nyt.
ottaa vastaan tämä profetaalinen sana, minkä Teresa Rajamäki tuossa toi, koska se voi olla tai se on profetaalinen sana sun avioliittoon, se on profetaalinen sana sun terveydentilaan. Jos sun elämässä on jotain kuollutta, niin Jumala alkaa satamaan. Jumala lähettää sateen nuo isot pisarat. Ota vastaan tämä profetaalinen sana sun elämässä. Halleluja. Niihin kohtiin, mitkä on kuolleessa tilassa, sä tiedät ne kivut ja mitkä sä näet kuolleena, niin ala puhumaan sille elämää. Ota vastaan Jumalan sade siihen kuolleeseen kohtaan. Joo. Oh, mä tänään sen. Heitän kuormani päällesi, kaikki kuormani päällesi, armon käsi varsille heittäydyn, heitän kuormani päällesi, heitän murheeni päällesi. Kaikki murheeni päällesin, armon käsi varsille heittäydyn, heitän murheeni päällesin, heitän kipuni päällesin, kaiken kipuni päällesin. Käsi varsille heittäydy, heitän kipuni päällesi, heitän kuormani päällesi, kaiken kuormani päällesi, armon käsi varsille heittäydy, heitän kuormani päällesi, heitän murheeni päällesi, kaikki murheeni päällesi, armon käsi varsille heittäydy, heitän murheeni päällesi, heitän kipuni päällesi, kaiken kipuni päällesi, armon käsi varsille heittäydy, heitän kipuni päällesi, annan kaikkeni sinulle, annan kaikkeni sinulle, armon käsi varsille heittäydy, annan kaikkeni sinulle, annan kaikkeni sinulle, annan kaikkeni sinulle, armon käsi varsille heittäydy, annan kaikkeni sinulle, annan kaikkeni sinulle, annan itseni sinulle. Kiitos Herra tässä aamuhetkessä jälleen, että saamme oikein uudestaan jälleen tässä hetkessä luovuttaa koko elämämme Jeesus sinulle. Kiitos Herra, että saamme olla tässä sinun kasvasi edessä. Herra, tässä me olemme, Herra, sinä tunnet ja tiedät meidän jokaisen, Herra. Me tahdomme oikein tänään jälleen lähteä, Herra, tähän uuteen viikkoon, tähän uuteen päivään, Herra, sinun kanssasi. Kiitos Jeesus siitä etuoikeudesta, halleluja, että saamme olla yhdessä sinun edessäsi. Kiitos, että siunaat nyt jokaista siellä vastaanotit ja äänessä, Herra, sen näin etsivät ja odottavat sydämen, Herra. Kiitos, että sinä et kulje yhdenkään ohi, halleluja. Kiitos, että sinä kosketat. Kiitos, kiitos, mitä teet tällä hetkellä, Herra. Halleluja, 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 halleluja.
Halleluja, Herra, kiitos, että me saadaan olla sun kasvojesi edessä. Herra, kiitos, että sulla on vastaanotto auki, Herra, meille. Herra, sinä olet täällä meidän kanssamme, Herra. Sinussa, Jeesus, meidän puoleemme katsoo aamun koitto korkeudesta. Herra, meille, jotka vaellamme kuoleman varjon maassa ja laaksossa, jotka käymme kyyneleiden laaksojen läpi, Herra, meille koittaa sinussa aamun koitto kirkkaus, valo, voima, elämä. Herra, me kiitämme siitä, että taivas laskeutui meidän keskellemme, Herra. Sinä et jättänyt meitä yksin, vaan sinä tulit luoksemme. Sinä annoit itsesi meidän edestämme ja Herra Jeesus, me ylistämme sinua tänä aamuna. Me kiitämme siitä, että meidän syntiasiamme sovitettiin kertakaikkisesti ristillä. Me ylistämme sinun kuninkuuttasi. Me ylistämme sinun kertakaikkista voittoasi. Herra, kiitos voitosta, jonka sinä annoit meille, meidän osaksemme, meidän jokaisen käden ulottuville. Halleluja! Kiitos elämästä, jonka sinä toit. Kiitos, että sinä herätit meidät kuolleista ja annoit meille elämän, teit meidät eläväksi. Oh, kiitos yliluonnollisesta ihmeestä, joka voi ihmislapsen osaksi tulla. Me kiitämme sinua. Me kiitämme sinua verestä. Kiitos, että veri on voimassa tänä päivänä jokaiselle meistä. Jokaiselle meistä. Ja Herra, kiitos, että sun veresi tähden me voimme olla niin puhtaat, että sinun henkesi asettuu asumaan meihin ja vaeltaa yhdessä meidän kanssamme. Herra, sinun henkesi pisaroitsee aivan jokaisen ylle nyt veren tähden, Kristuksen tähden. Pisaroikoon. Herra, kiitos. Kiitos, että Pyhä Henki tuo elämää. Kiitos, että Pyhä Henki tuo voiton. Kiitos, että Pyhä Henki katkaisee nyt kahleita. Kiitos, että nyt katkeaa kahleet, synnin kahleet Pyhän Hengen voimasta, joka ilmestyy nyt jokaisen kuulijan, jokaisen rukoilijan yllä. Halleluja, kiitos elämästä. Jeesus, kiitos. Halleluja. Halleluja. Siellä on tosi paljon rukouspyyntöjä tullut. Ihan fyysisten sairauksien takia on pääkipua, on polvikipua, on ihan valtava määrä kaikkia sairauksia. Tulisitko Erkki sieltä nuhtelemaan kaikkia sairauden valtoja ja voimia ja Jeesuksen nimessä ja rukoillaan myös jokaisen tällaisen, joka nyt sairastat, laita sairaan paikan päälle kätesi ja ota vastaan terveys Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen ristinsä työssä. Kolkataan veren kautta. Jeesuksen veressä on voima tänä päivänäkin. Antaa meille meidän syntimme anteeksi ja parantaa meidät. Halleluja. Kiitos elävä Jumala, että me saamme tulla sinun kasvojesi eteen. Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä. Kiitos Herra, että kaikella sillä valta suurella Herra, minkä sinä olet meille. Kolkata ristillä Herra, kun sinä mursit Herra sairauden vallat, sinä mursit synnin vallan Herra. Me tulemme sinun eteesi elävä Jumala ja me tuomme jokaisen, joka sairastaa, halleluja. Jeesus sinun eteesi. Herra, sinä näet kaikki näistä sairautta. Herra, sinä olet jokaisen sairauden kärsinyt, Herra, murretussa ruumiissasi ristillä. Halleluja. Kiitos, elävä Jumala. Herra, me nuhtelemme syöpäsairautta Jeesuksen nimessä. Halleluja. Väistäköön syöpä jokaisesta, joka sairastaa tällä hetkellä syöpää. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, sinä näet rytmihäiriöt Jeesuksen nimessä. Väistäköön rytmi. Halleluja, tulkoon tilalle sinun rytmi, jonka Herra sinä olet luonut. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Kiitos, elävä Jumala. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, että sinä vapautat ihmisiä kaikkinaisista ikeistä. Halleluja. Jeesus, ies murtuu voitelun pakosta. Halleluja. Sairaudet väistyy Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos, Herra, että jokainen, joka sairastaa, saa panna kätensä sairaan paikan.
paikan päälle, Herra. Sinä kohtaat, halleluja. Sinä kohtaat, elämä Jumala. Sinä, Herra, parannat. Sinä, Jeesus, sen teet, halleluja. Tänä päivänä, halleluja. Tässä hetkessä, Herra, sinä tuot terveyden. Jeesus, rakas. Kiitos, Herra, mikä sinä teet terveeksi. Hän on todella terve. Hän saa olla terve. Hän saa olla vapaa, halleluja. Herra, mä nuhtelen ahdistusta. Jeesuksen nimessä, Herra, sä näet niitä, jotka ovat ahdistuneita. Jeesuksen nimessä mä murran tuon salvan. Jeesuksen nimessä murtuu ahdistus, väistyy pelko, sillä Kristuksen rakkaudessa ei ole pelkoa. Halleluja. Kiitos, elävä Jumala. Kiitos, väkevä Herra, mitä teet tässä hetkessä. Kiitos, rakas Jeesus. Olen ylistetty sinä, pyhä. Pyhä, pyhä Jumala. Halleluja. Ole ylistetty sinä, pyhä. Jos mä saan tässä samalla sanoa, kun mä oon lukenut tällä kuulla taas näitä sananlaskuja. Ja se tuli tälle päivään, tämä 27. päivä, niin sananlasku ja tämä eka luku jae tässä. Älä kerskaile huomisesta päivästä, etten tiedä, mitä kukin päivä tuo tullessaan. Tämä Jumala näytti minua tämän sananpaikan noin reilu kuukausi sitten, kun mä luin lehdestä, että olympialaiset on siirretty tarkka päivämäärä ensi kesänä. Niin pyhä henki tuli niin voimakkaasti, Jumala murti mut siinä hetkessä ja tuli ne psalmin sanat siellä, että eivätkö he mitään käsitä. Eivätkö he mitään käsitä. Ja tämä Raamatun jae tuli siinä, että eivätkö ne ihmiset ole vieläkään opi, että kun emme me huomisestakaan mitään tiedä, niin kuinka me voimme sanoa, että me teemme vuoden päästä sinä päivänä jotakin, ellemme me pane siihen sitä, että jos Herra suo ja elää saamme. Tämä on niin kuin sellainen, että Jumala haluaa nyt tänä hetkenä niin kuin opettaa meille, ennenkin meille uskoville, että me oppisimme tämän, kunnioita Jumalaa. Että sillä hän on pyhä, hän määrää, hän sallii, hän estää. Sillä Jumala on pyhä. Ja jos me jotakin suunnittelemme vaikka huomiseksi, niin me kyllä joudumme siinä tulemaan, Herra, eteen, että Herra, jos sinä suot, minä elää saan. Kiitos, Herra, että sinä opetat meille nöyryyttä, Herra. Sinun edessäsi, Herra. Herra, sinä näytät meille valtasuuruutesi tänäkin päivänä, Herra. Sinä näytät valtasuuruutesi, Herra, sillä sinä olet suuri, halleluja. Herra, sinä olet kaiken luonut, mitä me näemme, mitä me kuulemme, mitä me tunnemme, mitä me aistimme, Herra. Sinä olet kaiken sen luonut. Sinä määrät, Herra. Kiitos, Jeesus, että me saamme nojautua sinuun tässä hetkessä. Kiitos, Herra, että sinä opetat meidät, Herra, näyttämään ja näkemään sen, mitä Jumala haluaa. Mitä Isä sinä haluat. Tässä hetkessä, tässä ajassa, Herra. Kiitos, Herra, että sinulla on kaikki valta taivaassa, maan päällä, maan alla. Ja halleluja, Herra, me saamme julistaa sinun evankeliumiasi, Herra. Tänä päivänä ja huomennakin, Herra, jos sinä sen suot ja elää, saamme. Halleluja. Kaikille valloille, maan päällä, maan taivaassa, maan alla, pimeyden valloille, me julistamme veren evankeliumia, halleluja. Me sinomme kaikkia perkeleen valtaa, paikallisia demonivaltoja Jeesuksen nimessä, halleluja. Herra, mä tahdon situa tuon saatanan vallan, joka hallitsee tällä hetkellä pääkaupungista, halleluja. Tuo demoninen valta, joka ohjaa päätöksentekoa, halleluja. Mä sidon sitä Jeesuksen pyhässä nimessä. Mä nousen sitä vastaan Jeesuksen nimessä. Tuota perkeleen valtaa, joka säätelee lainsäätäjiä tällä hetkellä eduskunnassa, hallituksessa. Se on demoninen valta ja mä nousen sitä vastaan Jeesuksen nimessä. Ja koko pyhä kansa saa nousta sitä vastaan, halleluja. Sillä meille on annettu aseet, halleluja. Me sidomme tuon perkeleen vallan Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Herra, että sinun pyhyytesi saa tulla tilalle. Sinun kunnioituksesi palautetaan. Halleluja. Kiitos, väkevä Jumala. Kiitos, Herra, mitä sinä teet Suomen maassa. Herra, mä tahdon siunata Suomen kansaa, että se ojentautuu sinun sanasi mukaan, Herra, tässä hetkessä. Menee polvilleen ja rukoilee, halleluja.
Kiitos Herra, että sinä täytät vielä jonakin päivänä kirkkosalit, Herra. Halleluja. Kun sinä sen sallit, Herra. Halleluja. Ja tämä kansa menee polvilleen. Halleluja. Kiitos Herra. Sinulta tulee apu. Ei tule apu meille idästä eikä lännestä, vaan Herra, sinulta tulee apu. Sinä olet meidän auttajamme, Herra. Kiitos elävä Jumala. Kiitos Herra, siunaa jokaista Herra. Me saamme Herra nostaa katseemme rohkeasti taivaisiin ja nostaa pyhät kätemme Herra taivaisiin ja kiittää sinua Herra tästä päivästä. Kiittää terveydestä Herra, halleluja. Kiitos elävä Jumala, kiittää veren suojasta Herra. Kiitos Herra, että kaikki hyvä tulee sinulta Herra. Kaikki hyvä. Ole ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki. Sinun varasi kaiken laitan, Jeesus. Täällä kestä ei mikään muu. Sinun kanssasi matkaa taitan, amen. Kunnes hämärä laskeutuu. Sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun rakkautesi loistaa halki synkimmän pimeyden. Sinä, Jeesus, voit yksin poistaa syyllisyyteni surunen. Sinä, Jeesus, voit yksin poistaa syyllisyyteni. Sinun kätesi minut johtaa läpi tuskan ja kalleuden. Sinun valosi yössä hohtaa, hoidat kipuni salaisen. Sinun valosi yössä hohtaa, hoidat kipuni salaisen. Sinun kanssasi kerran lähden, synnyn kirkkauden maailmaan. Sinun rakkautesi tähden, elän luonasi ainiaan. Sinun rakkautesi tähden, elän luonasi ainiaan. Jos sulla on siellä fibromyalgia, migreeni, silmän pohjissa jotain häiriötä tai mitä tahansa sairautta, niin sano sinä itse sille sairaudelle. Tai jos sulla on unettomuutta tai mitä tahansa sellaista kuolemaa sun elämässä tietyllä lailla, joka musertaa sua tai ahdistaa sua tai jollain lailla rasittaa sua. Niin sano sille asialle, että Jeesuksen Kristuksen nimessä mä käsken sinua fibromyalgia, migreeni, mikä tahansa sairaus tai tilanne lähtemään minusta. Väisty Jeesuksen nimessä. Ja sä voit sanoa samalla, että minun kaikki sairauteni ja syntini on Golgatan ristillä kärsitty ja voitettu. Meistä kukaan ei voi tarjota pelastusta tai paranemista, mutta Jeesus voi. Jeesus voi. Hän voi ja hän tahtoo. Hän tahtoo kohdata sinua. Hän tahtoo antaa ja täyttää sinua pyhällä hengellä. Hän tahtoo. Hän rakastaa sinua. Hän rakastaa sinua. Rakastaa sinua niin paljon, että vaikka sinä olisit ollut ainut ihminen tässä maailmassa, jonka puolesta hänen olisi täytynyt kärsiä ja kuolla, hän olisi tehnyt sen. Hän rakastaa sinua. Hän rakastaa sinua kuolemaan saakka. Hän rakastaa niin, että hän haluaa antaa sinulle elämän ja yltäkylläisyyden.
Ei Jeesus halua antaa sulle kipua, kärsimystä ja kuolemaa. Vaan Raamattu sanoo, että hän haluaa, hän tuli, että sulla olisi elämä ja yltäkylläisyys, vapaus hänessä. Iloitkaa aina Herrassa. Se ei tarkoita sitä, etteikö me kohdata koskaan tässä elämässä vastoinkäymisiä tai kipua tai mitään sellaista vaikeaa asiaa. Se tarkoittaa sitä, että minkä tahansa lävitse me kuljetaan, niin Jeesus on siinä. Ja mä itse rukoilen niin, että isä, mä haluan olla sun sylissä. Mä en vaan haluan niin, että mä oon sun vierellä. En edes niin, että kädestä kiinni, vaan mä haluan ihan konkreettisesti olla isän sydämen lähellä. Mä rukoilen, että säkin saat kokea sitä Jumalan rakkautta. Ja se, mikä tässä on parasta, on se, että se on vaan se, että sä sanot, että Jeesus, mä haluan. Please, auta mua. Anna mulle mun synnit anteeksi. Ja tee, tapahtukoon sun tahto mun elämässä. Isä, meidän rukous on ihana. Isä, meidän rukous on niin mahtava. Se on ihana, koska se ylistää isää, se palvoo isää. Ja samalla se tuo kaikki meidän tarpeet ja pyynnöt isälle. Ja me saadaan myös siinä rukoilla anteeksi antamusta meille. Meidän synneistä ja virheistä. Isä tuntee meidät. Ja hän rakastaa meitä. Ja hän antaa meille sen rauhan. Tämän korona-ajan keskellä. Tai minkä tahansa kivun keskellä, mitä sä käyt läpi, tai minkä keskellä sä olet, sulla on voima hänen nimessään. Hän on antanut sinulle voiman. Pyhän henkensä kautta ja hänen Jeesuksen nimessä on voima tänä päivänä. Ja se ei kosketa vain Erkkiä, Heikkiä, Teresaa, mua, tai pastoreita, tai tiettyjä ihmisiä, vaan hän ei katso henkilöön. Hän on antanut sen meille jokaiselle. Pyhän henkensä kautta. Älä pelkää käyttää. Älä pelkää rukoilla häntä. Amen. Kiitos, ihana Pyhä Henki, että sinä johdat meidän ajatukset ja teot ja sana. Kiitos sanastasi, Herra, joka on kestävä ihan kaikki. Puhdistettu. Halleluja. Halleluja. Tuossa, kun Sari toi hengessä näitä asioita, rukouksia ja kaikkia jumalallisia totuuksia meidän elämään, rukoilin tämän päivän ja tämän aamuhetken puolesta tässä viikonlopulla ja sain Raamatun paikan. Ja mä oikeastaan nyt vielä vahvistan tätä, mitä Sari toi tässä. Se on tuttu paikka, Johannes 3.16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Siis voi taas vielä kerran. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, ettei kukaan meistä hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Ystävät, se on juuri sinulle tämä sana. Jumalan lupaus on juuri sinulle. Sä olet kamppailut ja kipuillut tuon asian kanssa ja olet epävarmakin ollut sen kanssa, että mitenhän se nyt minun kohdalla on. Onko, koskeeko tämä lupaus nyt minua? Kuule, se koskee juuri sinua. Juuri sinua varten Jumala lähetti oman rakkaan poikansa. Juuri sinun takia Jeesus kuoli Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Hän sovitti kaikki sinun syntisi, kaikki sinun sairautesi. Hallelujaa, tartu kiinni tähän Jumalan lupaukseen. Usko hengessä se, ota vastaan Jeesus. Tänä päivänä, niin saat kokea tuon kaiken. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos. Rakkauttasi, Herrani, rakkauttasi,
kuken rauha osui. Ja sanoin itkien, on synti, sua tarvitsee. Jännä, että meillä kaikilla oli nyt sellainen sana, joka puhui Jumalan rakkaudesta. Mä viime viikolla pysähdyin lukemaan Korkeaa veisua kohdasta, joka monesti kirjoitetaan häätoivotuksiin ja hääkortteihin. Korkea veisu luku 8 ja jae 6 ja 7 sanoo näin. Pane minut sinetiksi sydämellesi, sinetiksi käsivarrellesi, sillä rakkaus on väkevä kuin kuolema. Tuima kuin tuonela on sen kiivaus. Sen hehku on tulen hehku, on Herran liekki. Eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa, eivät virrat sitä tulvaansa upottaa. Tässä rinnastetaan rakkaus kuolemaan. Ja kuolema on väkevä. Kun kuolema tarttuu jonkun ihmisen elämään, niin vaikka lääkärit ja sairaanhoitajat ja omaiset yrittää tehdä kaikkensa, niin kuolema voi joskus vaan viedä. Sen edessä ollaan aivan voimattomia, täysin voimattomia, meistä jokainen. Kuolema tarttuu jokaisen elämään, joskus ja vie. Mutta rakkaus on yhtä väkevä kuin kuolema. Kun se tarttuu, niin ei voi tehdä mitään. Kuuluu vaan pling ja kaikki muu katoaa
ja ihmiset tekee ihan järjettömiä tekoja, kun he rakastuvat. Ja kun mä joskus rakastuin mun mieheen, niin mä muistan, kuinka osa seurakuntaa sanoi mulle, että ei. Mun oma isä sanoi mulle, että ei. Ja mun järkikin sanoi välillä, että ei, tää ei nyt kuulu suunnitelmiin. Mutta mun sydän sanoi kyllä. Ja kun mun sydän sanoi kyllä, niin mä olin valmis antamaan tuolle yhdelle miehelle koko mun menneisyyden, koko mun tulevaisuuden, koko nykyisyyden, mun sydämeni, mun itseni, mun unelmat, mun kaikkeni. Mä satsasin vaan yhteen ihmiseen. Annoin hänelle aivan kaiken, koska mä halusin hänet, koska mä rakastin häntä ja mä halusin olla hänen kanssaan loppuelämäni. Jumalan rakkaus on samanlaista kuin meidän ihmisten rakkaus. Hän on päättänyt valita sinut. Hän on haluaa ottaa sut omaksesi. Ja vaikka koko taivas huutaisi hänelle, vaikka puolet enkelijoukoista kuorosta huutaisi hänelle, että ei tuota ihmistä, niin Jumala sanoi sitä, hänet minä valitsin, hänet minä haluan, hänen kanssaan minä haluan olla, häntä minä rakastan sydämestäni. Ja Jumala laittaa likoon kaiken. Hän antaa koko arvovaltansa. Hän asettaa oman nimensä, kunniansa, oman arvovaltansa alttiiksi sinun tähtesi. Hän heittäytyy saadakseen sinun. Hän antoi elämänsä saadakseen sinut. Mulla on yksi kirja kotona ja mä en muista sen nimeä. Enkä mä muista kuka sen kirjoitti. Mutta mä muistan tuosta kirjasta yhden lauseen. Ja se lause kuuluu, että jumalat eivät tapaa kuolla perjantaisin. Sulla oli Jumala, joka kuoli eräänä perjantaina rakkaudesta suhun. Hän rakasti sua niin, että hän itse antoi elämänsä sun syntiesi sovitukseksi Jeesuksessa. Kun me mentiin naimisiin mun miehen kanssa, niin meitä kysyttiin ja multa kysyttiin, että tahdonko mä rakastaa Jukka Mikael Rajalaa myötä- ja vastoinkäymisissä. Ja mä vastasin, että tahdon. Jumala kysyy nyt sulta, että tahdotko sä rakastaa häntä koko sydämestäsi, koko sielustasi, kaikella voimallasi, koko mielelläsi. Tahdotko sä antaa sydämesi hänelle? Ja jos sä nyt sanot kyllä, niin Jumalan koko voima, hänen koko rakkautensa, hänen valtasuuruutensa, hänen nimensä auktoriteetti, hänen hyvyytensä vyöryy sun päällesi. Hänen rakkautensa ja hänen henkensä vuodatetaan sun sydämeen. Hän antaa kaikkensa sun elämän ja ylle ja sua varten sun puolellesi. Sefanian kirjassa puhutaan kauniisti Jumalan rakkaudesta ja sen mä haluan lukea sulle. Sinä päivänä sanotaan Jerusalemille, älä pelkää Sion, älköt kätesi hervotko. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi, sankari joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta, hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Joskus me jää elämään. Voi vyöryä sellaista tuskaa ja ahdistusta ja pelkoa, että meidän kädet herpoo, että tumput tippuu kädestä ja menee käsistä kaikki voima. Ja jos sun elämässä on nyt sellainen tilanne, niin Pyhä Henki haluaa lohduttaa sua sanan kautta ja hän sanoo sulle, että älä pelkää. Älkööt kätesi hervotko, sillä Jumala on sinun kanssasi. Ja Jumala on iankaikkinen Jumala, hänen on kaikki valta ja hän on sankarien sankari. Hän on sellainen teräsmies, että hän kykenee auttamaan, oli tilanne mikä tahansa. Ja Jumala rakastaa sua niin, että hän ilolla iloitsee sinusta, kun sinä olet sanonut kyllä hänelle. Ja hän katsoo vaan sua hiljaa. Koska hän rakastaa sua. Mä en koskaan unohda sitä hetkeä, kun mun isä
viimeisiä kertoja katsoi mua. Hän ei voinut enää puhua mitään, mutta hän vaan katsellaan seurasi mua. Hän seurasi, kuinka mä puhuin, kuinka mä istuin, kuinka mä kävelin. Ja mä näin, että mun isä rakastaa mua. Mä näin siitä katseesta, kun hän hiljaa katsoi mua, että hän rakasti mua koko sydämestään. Ja tuollaisella samalla katseella Jumala hiljaa katsoo sua, hiljaa vaan seuraa sua, kun hän rakastaa sua niin paljon. Uusi käännös sanoo tässä kohtaa näin, että hän tyynnyttää sinut rakkaudessaan. Riemuiten hän sinusta riemuitsee. Syyrialainen käännös ja Septuaginta sanoo, että hän uudistaa sinut rakkaudessaan. Ja hän riemuhuudolla ja laululla riemuitsee sinusta. Jumala rakastaa sua niin paljon, että hän aivan huutaa, että jes, tämä ihminen on minun. Jes, tämä on minun. Hän huutaa riemusta, hän laulaa riemusta, kun sinä olet hänen. Ja Jumala oikein haluaa sulle jollekin sanoa, mä koen, että joku tuntee olevansa niin huono, että ei enää ansaitse Jumalan rakkautta. Jumala haluaa sanoa, että vuoret väistykööt ja kukkulat horjukoot, mutta minun armoni ei sinusta väisty, eikä minun rauhanliittoni horju. Vaikka mitä sä olisit tehnyt, vaikka kuinka sä olisit kompuroinut, niin Jumalan rakkaus ei muutu eikä horju sua kohtaan. Jumala sanoo ne samat sanat, mitä Juha Tapio sanoo omassa biisissään. Juha Tapio sanoo siellä laulussaan näin, minä olen tahtonut sinut. Ja käy miten käy, sitä suostu, mä en katumaan. Jumala ei suostu katumaan sitä, että hän kerran valitsi sinut. Hän tiesi, millaisen hän valitsi. Ja hän rakastaa sinua nyt ja aina. Aamen. Mulle laittoi meidän seurakunnan esirukoilija, profetaalinen esirukoilija, tällaisen Jumalalta tulleen viestin, minkä hän sai. Hänelle tuli kuva sydämeen, että siellä netin edessä on joku nainen, jolla kivun vuoksi on ongelmia liikkumisessa. Sä ajattelet, että voisitko sinä saada avun. Jeesus haluaa koskettaa ja parantaa. Sä istut nojatuolissa ja ihan lähellä näyttöä rukoille. Jumala näkee sut siellä. Ja sä ota vastaan. Kiitos Jeesus. Kiitos Isä sun hengestäsi. Kiitos pyhästä hengestä. Kiitos, että sä annat pyhän henkesi kautta sanoja, tiedon sanoja, profetaalisia sanoja, terveeksi tekemisen armolahjoja. Herra, me kiitetään Isä sinun henkesi voimasta, joka vaikuttaa juuri nyt. Me kiitetään pyhä henki siitä, että sinä olet voima, joka ei ole mihinkään ihmisten käsiin sidottu tai annettu mitenkään pieneen tilaan, vaan se on kaikkialla voimassa ja läsnä olevana. Kiitos, sä vaikutat tuon nojatuolissa istuvan naisen elämässä niin, että hän saa avun Jeesuksen nimessä. Kiitos, pyhä henki, että sinä kohtaat. Kiitos profetaalisista sanoista. Kiitos yhteydestä. Kiitos, Herra, sinun henkesi läsnäolosta. Kiitos, pyhä henki, että kiitos Jeesus, että sä et jättänyt meitä yksin, vaan pyhä henki, sä oot meidän kanssamme. Kiitos voitelusta, kiitos voimasta, kiitos rauhasta, kiitos pyhä henki siitä, että sinä rukoilet meidän kauttamme sanomattomin huokauksin. Kiitos armolahjoista, kiitos Isä siitä, mitä sinä teet. Kiitos pyhä henki, että sinä vaikutat ihmisten kodeissa. Kiitos, että vaikutat missä tahansa he ovat. Kiitos Isä, että sinä siunaat heitä. Vaikuta, kosketa, murra lävitse, murra ne kivimuurit, murra rautasalvat, murra vaskiovet. Isä, me kiitetään siitä, että sun henkesi voima saa murtaa sydämen muurit, saa murtaa timantit, saa murtaa rautakalliot ihmisten elämästä, saa murtaa katkeruuden juuret. Herra, me kiitetään siitä, että sinun
että sinun voimasi ja sinun läsnäolosi saa täyttää ihmisiä. Se saa täyttää meidät. Se saa täyttää uudelleen ja uudelleen. Me saadaan juopua sinun hengestäsi, Herra. Me saamme juopua sinun läsnäolosi voimasta. Me saamme täyttyä. Me saamme täyttyä. Me saamme rakastaa, ylistää, palvoa. Täytä, Pyhä Henki, meitä. Täytä jokainen janoava sielu. Täytä jokainen, joka huutaa sinun puoleesi. Täytä jokainen, Herra. Oua, Teera, Maua, Rebe, Kuande, Reera, Danahossa ja Lerre, Kerre, Menere, Jere, Moe, Rea ja Jakana, Moja. Jeepu, Ara, Masseidia. Oua, Veja, Vapuottere, Nassa ja Vuorata, Jana, Nassa ja. Herra, me kiitetään sinun henkesi voimasta. Me kiitetään, Isä, siitä, että sinä et jättänyt meitä yksin. Me kiitämme Jeesuksen nimestä. Me kiitämme, Isä, sinua sinun työstäsi. Me kiitetään Golgatan rististä. Me kiitetään jokaisesta veripisarasta. Me kiitetään, Herra, sinun voimastasi. Me kiitetään pyhästä hengestä. Me kiitetään, että sun pyhän henkesi tuli. Saa levitä ennennäkemättömällä tavalla. Parhaat ajat ovat vasta edessäpäin hengen maailmassa. Herra, me kiitetään, että uskovat rukoilevat. Me kiitetään, että esirukous nousee Suomesta. Me kiitetään, että se nousee. Se vahvistuu. Ole meidän vastantaja. Ja me kiitetään, Herra, että Suomen maa saa julistaa, että tässä maassa ei ole väliä presidenteillä, vaan tässä maassa on yksi ainoa kuningas. Ja hänen nimensä on Jeesus. Ja me saadaan tunnustaa, että Jeesus on tämän maan kuningas ja Herra. Ja jokainen polvi nokkistuu. Ja jokainen kieli tunnustaa, että Jeesus on Herra. Isä, me kiitetään siitä, että sinun voimasi saa tulla Suomen maan ylle. Se saa tuoda Jumalan pelon tunne tullessaan. Ja synnin tunto saa nousta sydämissä. Saa tulla todellinen murhe synnistä. Ja Jeesus, sinä tuot pelastuksen. Olet tuonut sen jo. Vanamateja moleaja. Jepuna maka jada bossadana riekanana sanaja. Oh, väkejä. Me kiitetään, Isä, siitä, että sinun poikasi Jeesus otti avaimet kuolemaan tuolelan ja antoi kaiken, otti kaiken vallan ja voiman ja sanoi, että menkää ja tehkää. Menkää ja tehkää kaikki kansat. Menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Orrekeja. Ja sanoi, että ajakaa ulos riivaajia. Halleluja. Orrekeja. Parantakaa sairaita. Herättäkää kuolleita. Ja jos he juovat jotain kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. Kiitos, Isä, siitä sinun poikasi Jeesuksen työstä. Ja kiitos, Jeesus, siitä, että sinä annoit meille autoriteetin ja voiman sinun nimessäsi. Varrevedua tänänässä deleri keijaravassana. Joo, kiitos, Herra Jeesus. Mä kiitän, Isä, siitä, että nuo kuolleet muut ja nuo kuolleet asiat, aivan kuin tuo kuollut puutarha, kuolleet ihmissuhteet, kuolleet terveydentilanteet, kuolema, missä ikinä se onkaan, niin me saadaan, Herra, väisty kuolema, nostetaan, kuolleet heräävät henki, kaikki kuolema ihmisten elämästä väisty Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä ja veressä, halleluja, varamassi nele ja rabassa, ja kiitos, että me puhumme elämää, me puhumme noille kuolleille luille, kuolleille avioliitolle, kuolleille äiti-tytär suhteelle, kuolleille lapsi vanhempi suhteelle, kuolleisiin taloustilanteisiin, kuolleisiin työtilanteisiin, yksinäisyyteen, kaikkeen, mikä tuo kuolemaa sairautta, me tuodaan Jumalan pojan, Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja hänen veressään Pyhän Hengen voima ja voitelu, eläväksi tekevä voima ja voitelu, sellaisilla pisaroilla, jotka kostuttaa maan totaalisesti Jeesuksen nimessä. Orre bramas sandra kaidia sanda la provoidia basanda ja orre manas sanda kun sä kuljet mielelläni, saan taas voimaa eteenpäin. En
Tänään on ollut täällä rukoilemassa musiikissa ollut Heikki Karvonen, siellä Erkki Heikkilä, Teresa Rajala ja mä olen Sari Pitkämäki. Olkaa vahvasti siunattuja tänään, huomenna ja keskiviikkona aamurukouskokoukset ja keskiviikkoiltana sateet. Torstana tulee Lasten Skidit kello 18 ja sitten Radio Daystä kello 19.15 alkaa sateet Dayn kautta. Lauantaina tulee, onko se toinen viidettä jo nyt tuleva lauantai? On. Toinen viidettä tulee nuorten live näiltä samoilta kanavilta. Viekää viestiä siitä eteenpäin, mainostakaa, että sinne mahdollisimman moni nuori tavoittaisi sen. Ja sunnuntaina sitten normaalisti aamu. Ja Alfa TV:llä kello 10 ja kello 23 tulee nämä pastori Markun jo astu tarinaan ohjelmat. Olkaa siunattuja. Amen.